Tänään me askarellaan oma biojätepussi Sanomalehdistä. Se on kukaan helppoa. Tarvitaan vähintään 7 aukeamaa pystysuuntaan näin. Tuonne reunoille ja sitten keskelle, mitä paksumpi sen parempi. Noin. Sitten mä taitan tästä tämmöisen pienen osan alhaalta. Käännän tämän ympäri. Taitan tämän paketin 3 osaan. Noin. Ja reunat työnnän, kuulkaa, tonne. Sitten mä käännän tämän kerran ympäri, en tiedä miksi, mutta tosta vielä toi yläosa, sit tulee pussin pohja. Sen mä työnnän tuonne reunan alle, kuulkaa. Näin. Se oli näin helppoa. 10 pistettä ja papukaijan merkki sulle. Käsityötrauma selätetty. Ja hei, pisteet sulle myös siitä, että kierrätät biojätteen.